Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin, että tällä videolla mä voisin kertoa vähän mun kuulumisia ja sitten mun pitäisi tänään mennä auttaa mummua kuttu- ja lammastöihin tonne Pihlavaan, koska heillä on jotakin menoa illalla, niin mummo on luvannut mennä sinne tekee iltahommat ja mä pääsen sitten mukaan sinne. Odotan innolla. Mutta tosiaan mä kerron vähän kuulumisia tällä videolla, mutta tervetuloa mukaan! Vaihdoin vähän lämpimämpää vaatetta, koska siis tuolla ulkona on taas tosi kylmä päivä. 8 astetta ja ei paista aurinko yhtään ja käy kauhea tuuli ja kaikkea. Niin joo, mä ajattelin, että mulla on tänään suurimmaksi osaksi tällainen sisäpäivä ja lepopäivä, mutta sit tosiaan ehtoolla pääsee niitä eläimiä hoitaa vielä. Jos mä kertoisin alkuun nyt vähän niitä mun kuulumisia ja mennään sitten käymään tossa pihalla, niin mä näytän, mitä siellä on tapahtunut. Eli viime viikolla ei tullut videoa, koska mä olin jotenkin tosi väsynyt sen koko viikon. Mä en jaksanut kuvata mitään, enkä editoida, enkä oikein tehdä mitään ylimääräistä. Mä olin viime viikolla 4 päivänä puumettällä ja mun meni kyllä siellä niin kuin kaikki energiat. Sen lisäksi mä lenkkeilin joka päivä ja no itse asiassa kotitreenejä mä en jaksanut tehdä kuin 1 päivänä viime viikolla, mutta se puumetta kyllä kävi treeneistä. Ja tosiaan lauantaina mä olin sen viimeksi, olin siis siellä puumettällä. Ja mä itkin sen koko ajan, kiukuttelin kaikille, porasin. Mulla oli tosi synkkiä ajatuksia ja niinkö ahdisti vaan ihan hirveästi kaikki. Ja tuntui, että niinkö mä en enää näe tässä mitään ratkaisua taas selvitä tässä mun elämässä eteenpäin. Ja että onko tässä mitään järkeä taas missään. Ja se oli tosi huono päivä. No sunnuntaina mulla oli vähän parempi päivä. Mä jaksoin touhuilla kotona kaikkea sitten, mutta mä en mennyt puumettaan, vaan mä jätin sen menemättä. Mä ajattelin, että mun on ihan turha mennä sinne poraan ja kiukuttelemaan muille. Ja sitten taas eilen mulla oli terapiapäivä. Juttelin sitten terapiassa näistä mun viimeaikaisista ajatuksista ja mitä niinkö se lauantai meni siellä puumettassa ja tälleen. Sitten vielä eilen mä sain viestin, missä kerrottiin, että mulla piti olla tänään siis psykiatrille aika, mutta se on peruuntunut, koska hän sairastui itse, niin mä pääsen vasta 1.6. eli 2 viikon päästä sitten psykiatrille ja mun sairausloma on jo päättynyt periaatteessa. Ja hänen piti kirjoittaa se nyt tänään sit niinkö muutaman päivän takautuvasti, koska soiteltiin tässä puhelimessa ja hän kyseli kuulumisia ja muuta ja sovittiin näin. Mutta nyt asiat meni taas tosi vaikeaksi mun mielestä ja mulle vaan neuvottiin, että mun pitäisi mennä sitten päivystykseen, jos mä tarviin tähän väliin sairauslomaa ennen sitä. Mutta kun Kelastakin sanottiin, että mä tarvin sen B-lausunnon, jos mä tarvin jatkoa sairauslomalle ja päivystyksessä hän ei kirjoita B-lausuntoa. Niin mä en tiedä, mitä mun piti tehdä. Terapeutti ja sitten tää mielenterveyshoitaja, joka mulle ilmoitti tästä asiasta, niin neuvoi, että mulla olisi pitänyt tänään mennä sinne päivystykseen. Ja niinkö jutella mun kaikista ajatuksista. Ja että on ollut tosi synkkiäkin ajatuksia tässä taas viime aikoina. Ja niinkö väläytteli kumpikin vähän sellaista, tai itse asiassa psykiatri jo silloin, kun hän soitti mulle viimeksi. Ja nyt terapeuttikin sitten niin ehdotteli, että miten olisi mennä ihan osastolle, vaikka ihan muutamaksi päiväksi, vaan että katkaisisi vähän tätä arkea. Ja silleen, että ei tarvitsisi huolehtia mistään muusta, kun saisi vaan olla ja levätä siellä muutaman päivän ja jutella sitten jonkun ammattilaisen kanssa, että se voisi tehdä tosi hyvää. Mutta en tiedä. Tänään piti soittaa sinne päivystykseen ja mennä käymään, mutta mä en vaan jaksa.
Niinkö, mulla ei ole minkäänlaista motivaatioa eikä jaksamista lähteä sinne. Ja mua ahdistaa puhelimessa puhuminen yli kaiken, joten no way, en ole menossa ainakaan tänään. Mut tällaista. Mut kyllä mä uskon, että tää tästä taas pikkuhiljaa sitten ehkä kääntyy parempaan, toivottavasti. En tiedä. Ja kun siis periaatteessahan mulla on kaikki ihan tosi hyvin. Mulla on maailman ihanin puoliso, Romeo ja sitten ihana kissa, oma koti. Kaikki pitäisi periaatteessa olla hyvin, mutta silti niinkä mua vaan ahdistaa, stressaa ja ahdistaa ihan hirveästi asiat. Sitten mua on muutaman päivän nyt särkenyt jalkoja tosi paljon. Ja mä oon aikaisemminkin kiinnittänyt huomioon, että sitten kun mua oikein tosi paljon ahdistaa ja stressaa, niin mun särkee jalkoja. Että niinkö se tulee semmoisena fyysisenä kipuna, että on pakko niinkö pysähtyä nyt, että lopeta se jaksamisen yrittely ja pysähdy. Niin se tulee niinkö fyysisenä kipuna, että on vaan niinkö pakko pysähtyä. Että joo, mä oon nyt aika täysillä mennyt, tehnyt näitä Fitverstaan treenejä, sen lisäksi tosi paljon lenkkeilyä joka päivä. Ja tehnyt kotitöitä, kaikkea mahdollista puumetta hommaa ja kaikkea tosi paljon. Ja se on ollut taas liikaa sitten, että pitäisi opetella vaan tunnistamaan niitä omia voimavaroja ja levätä myöskin välillä. Et nyt tuli taas stoppi ja nyt on pakko pysähtyä ja levätä vähän se, että jaksaa. Mut kyllä mä oon niin tästä Fitverstaasta silti saanut semmoista energiaa ja se porukan tuki ja niin tykännyt tosi paljon siitä ja kaikki nämä yhteistyötut ja kaikki, niin se on ollut kyllä tosi mielekäs ja kiva projekti, että mä oon tykännyt ja jatkan sitä kyllä edelleenkin, mutta nyt pitää vaan ottaa vähän lepoa tähän väliin, niin jaksaa sitten taas. Mutta tämmöisiä ajatuksia. Kyllähän se on ihan tiedossa ollutkin, että tämä masennuksesta toipuminen on semmoista niin kuin vuoristorataa, että välillä on ylämäkiä, välillä alamäkiä, välillä menee paremmin ja sitten tulee taas takapakkia ja näin, että se pitää vaan muistaa ja uskoa siihen, että kyllä se taas tästä sitten paremmaksi muuttuu. Semmoinen niin kuin suurin, mikä mulle aiheuttaa stressiä tällä hetkellä, niin on taloudellinen tilanne myöskin. Koska nyt kun mä oon ollut sairaslomalla, niin mä sain sitä Kelan sairauspäivärahaa, mutta koska se perustuu tuloihin ja mä oon ollut opiskelija, niin mun tulot on ollut ihan todella pienet, joten mä saan ihan todella vähän sitä sairauspäivärahaa. Ja mulla on koko ajan ihan kauhea stressi, että miten mä pystyn maksamaan mun laskut, miten mä pystyn ostamaan ruokaa tai mitään. Tää vaan uskoo, että kyllä se tästä. Kyllä se vielä paremmaksi muuttuu. Pakko näyttää muuten vielä, kun mä pari päivää sitten huomasin, että täällä ensimmäiset kurkuntaimet on alkanut kukkimaan. Toivottavasti kohta saadaan kurkkuja. Tomaatit ei vielä kuki, mutta on ne aika korkeiksi jo kasvanut. Tuotiin myös tänne pirttiin mun työpöytä, koska netti ei yhdistä tonne toiseen päähän taloa kovin hyvin. Niin pystyy tässä tekemään tähän asti. Tehnyt mun hommia tossa keittiön pöydällä ja vallannut sit mun tietokoneella ja tavaroilla keittiön pöydän, niin parempi, ettei tarvi keittiön pöytää vallata. Romeo taas eilen venäytti jalkansa jotenkin, että se ontui takatassua aika pahasti. Annettiin sille illalla vähän lihasrelaksanttia ja särkylääkettä taas, niin nyt tänään me ei ole vielä käyty lenkillä, että se on tossa ulkona päässyt käymään kyllä, mutta mennään nyt vähän jalotteleen pihalle, ei lähetä kylläkään lenkille nyt, että saa levätä tämän päivän. Lähdekö sä Romeo ulkona käymään? Mennään ulos käymään, mennään. Joo. Käydään tuolla talon päädyssä ensin kattoo. Jussilla on tuolla jotain autoremppajuttuja menossa. Mutta täällä mä oon putsannut jo mansikkamaat. Sitten me tuotiin tänne tää vesipumppu jo takaisin pihalle. Ja tänne on tehty pari tällaista uutta lavaa. Pitäisi tehdä vieläkin muutama lisää, niin mä saan tänne istuttaa mansikoita. Ja sitten tuotiin mummulasta tää kasvihuone, niin mä saan sinne laittaa mun tomaatteja ja kurkkuja kasvamaan myöskin. Hyvinkö siellä sujuu? Ei me
kädet piisata. Oi voi. Hei. Hei. Oi voi. Mua yhtään haukuttelisi mennä kiinni, sinä. Tosta on kiinni, ettei laatikko ole paikalla. Oi voi. Mun tahtisiko tossa olla tätä rettyä samalla tänne, kun mä nostan ja painan tota tonne. Oi voi. Menisikö ne nyt? Melkein. Nyt se olisi siinä. Pitäisikö olla tänne päin nyt tänne? Olisikohan tuossa 16 millistä? Mikä toi hylsy? Meni saata. Just tuossa on tainta voi korjaa. Toivottavasti se meni se yläpääkin paikka. Varmaan se noin istahti ton. Varpain työkseen tekee näitä tätä talossa. Ehkä me mennään sisälle takas. Täällä on niin kylmä tuuli ja kaikkea. Ja kattokaas, kun mä syksyllä istutin tähän tulppaaneit. Kaikki muut on homehtunut. Paitsi tuo ja sitten tässä on kolme ihan pientä alkua. Kaikki muut oli märäntynyt. Mä kaivoin ne loput sipulit ylös sitten tästä, mitkä oli pilalla. Mä tein tällaista munakaspannaria yksi päivä, missä oli munaksin sellaista kananmunan valkuaista. Ja sitten sipulia, paprikaa, tomaattia, parsakaalia. Joo. Ja mausteita. Niin tällaista uunissa, ja ajattelin nyt syödä tätä sitten toissapäivänä. Mä itse asiassa tein tätä, sitä tuli pellillinen, niin tätä on vieläkin jäljellä. Eli tämmönen setti tuli tuota munakasta, ja mä tein tuohon kylkeen salaatin vielä. Jälkeeksi kahvia, ja uuniomena toppee eloveena keksi. Remppu livahti jo sinne. Luukko takas, kiitos, siellä kilttinä. Me ollaan menossa nyt mummulaan. Ei olla. Jussi menee puumettään, mut mä menen mummulaan ja sit mä menen mummunkaan niitä lampaita ja kuttuja ja muita ruokkimaan ja hoitamaan. Täällä tosi iloisia koiroja on! Voi sentään, kun on iloisia. Niin on Luna ja pikkuinen Tipsukin, joita voitte sanoa moikka. Moi Tipsu! Nyt me mennään mummukaan pihlavaa hoitaa niitä lampaita ja kilejä, mitä kaikkia siellä on, ja koiria ulkoiluttaa. Ketä siellä hoitaa? Mää! Kuka? Pikkusia täällä on! Tää on tulee yli. Chirp, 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 chirp. Nokkaseekohan tää on? Chicken wetland. Kuka sieltä kattoo? Moi! Moi! Entäs sieltä? Moi! Mitä täällä on? Siellä toinenkin kamu siellä takana. Häntä ei vaan näy paljon. Entäs täällä? Ui, täällä on pikkuruisia. Onko sinulla siellä pikkuruisia? Onko? On, voi sentää. Ihania pikkuruisia on. Niin, kuka siellä perällä sitten on? No kukas täällä on? Moikka! Aamu!
sinä olet Kamu. Sinä olet Kamu, joo. Mummu laittaa ruokaa niille. Odottava niitä sarvia. Siellä on kana, hautomassa ja munia paljon. Pienet pääsi vähän jalottelemaan tänne. Uskaltaisiko ne tulla paremmin, jos mä en mene tonne? Mutta mä soin tämän pikkusen syliin. Vai että, mikä säpäli. Sä pääset juoksemaan syliin. Vähän väki rehua. Hän tuli kans kattomaan. Moikka. Moikka. Niin, tulitko tääkin kattomaan? Ja mihin sun poikaset meni? Meikö sun ruoka kesken? Se tulee lujaa takaisin. Kattokaa, se pikkuset menee syömään sinne. Me siinä ovelle, ettei se tule. En mä sieltä. Se menee syömään ruokaa. Noille voisi tarvita tuo tippavettä tuohon. Mun kamera ei pysy yhtään perässä, kun mä koitan katsella näitä vaan ja silittää. Niin kamera näyttää mihin sattuu. Ihania pikkusia olette kyllä kaikki. Nyt. Meni vähän nassuunkin, meni. Katteko hosua? Voiko häntä heilua? Ei mulla on mitään, pikkunen. Kamera. Ei tarvitse pelätä. Otatko sä maitoa vielä? Ai et. Ihan yks ois sen tein. Mä karsin kiinni. Meillä ei nyt maito maita sit. Ei. Eikö sä ottanut maitoa, eikö? Voi sentään. Mä menen katsomaan, onko... Semmosia kamuja. Ketä siellä huutaa? Maa! Kaikki on täällä. Voi pikkuset, moikka. Joku muukin huutaa siellä. Mää! Moikka, muistatteko te, kun mä oon täällä kattomassa? Muistatteko mua? Oon käynyt. Juu. Voi sentää. Joo, se on sinne teille laitettiin heinää vähän sen naam. Täälläkin on vielä kanoja. Ketä sieltä tulee? Voi hasli, moi moi moi. Moi, ketä kuinka täällä on? Niin. Joo, Zorro on ainakin täällä. Joo, mutta kun Harri hyppää niin kovin. Ei saa hypätä. Niin, sitten on Donna ja Salli.
siellä, joo, moikka. Moi, moi, moi. Oi, että. Moikka, Zorro. Moi. Se on mikrofoni. Ei hypätä. Moi, pikkuset. Toi on kyllä aivan ihana tää Zorro. Salli siinä. Ei saa hypätä. Joo, moi. Moi. Ei hyppää. Harri tahtoi sitä mikrofonin pehmusteen. Se hyppää tätä kohden. Moi, pieni, moi. Moi sentään, moi. Ei hypätä. Nyt mennään takas mummulaan. Ketäs sieltä saapuu? Tuleeko mami Romeo ja Luna? Ja Tipsuki, haukuuko sä Tipsu meitä noin kovin? Roomeo tuli sieltä. Joo, haiseeko toiset koirat? Ollaanko vieraissa koirissa käyty? Ollaanko? Voi sentää. Tipsu, mihin me ollaan menossa? Tänne päin, Luna ja Roomeo. Mennään lammella käymään. Joo, lammikolla käymään. Entäs Tipsu, tuuks sä? Tuu Tipsu, tuu! Mun oli pakko tulla tänne kattoon, kun tää koko reunusta on ihan täynnä näitä rentukan kukkasia. Mutta tässä on nyt vaan vesi vähän matalalla, et yleensä nää on tossa vesirajassa, mutta nyt on vähän vesi matalalla. Katsotaan, tipahdanko mä tästä vielä tonne. Plossaa vähän sen. On kyllä niin upeita. Katsotaan, onko tuollakin tuolla ojan reunassa. On sielläkin. Tuollakin on. Ja tuolla. Mutta toi koko niinkään reunusta tuolta on ihan rentukoita täynnä. Luna! Mikä haisi siinä? Luna haisteli pikkusen tarkkaan, kun käytiin kattoo toisia koiria. Onko sulla hieno keppi, onko? On aika hieno. Haluaisitteko sisälle jo? Haluaisiko Lunakin sisälle jo? Haluaisiko? Joo, haluais. Romeo, keppi jätetään ulos. No, hyvä poika. Jätä keppi siihen. Hyvä. Täällä on siis osa näistä taimista, mitä mä laitoin alulle. Koska ne ei mahtunut mihinkään mulla kotona ikkunalaudalle. Kotiin saavuttu. Vai mitä, Roomeo? Kuka pikkunen täällä on kotona meitä vastassa? Kuka? Pikkunen, no Roomeo meni heti kattoon patua. Oi, pikkusta niin. Tultiin kotiin. Haiseeko lampaalta? Haiseeko vähän hassulta niin? Me ollaan tässä kotona vaan katsottu telkkariin hetki, eikä oikein mitään ihmeempää. Kello on nyt 10 illalla. Mä ajattelin, että pitäisi ruveta lähtemään nukkumaan, niin mä päätän tämän videon nytten tähän. Tää oli tämmönen vähän kuulumisia ja eläintenhoitoa ja semmoista. Mutta kiitos kun katsoit videon, jos tykkäsit, laita peukkuja ja muista myöskin tilata mun kanava. Nähdään seuraavassa videossa taas, se olisi moi moi!